Sitten mennään siihen, miten sitä ruokavaliota lähdetään koostamaan ja kokoamaan. Ja yleensä siihen on hyvä lähteä esimerkiksi tällaisen kolmen eri asian kautta, josta ensimmäinen on tiedostaminen. Eli tullaan tietoiseksi siitä, mitä tulee syötyä, ja siinä taas esimerkiksi tällainen ruokapäiväkirjasovellus voi auttaa hahmottamaan, että kuinka paljon vaikka sitä alkoholista kertyy sitä energiaa tai muita haasteita voi olla vaikka lounaalla se ruoan energiamäärä voi huomaamattakin kasvaa tosi isoksi, niin silloin kun me merkataan ylös vähän mitä on tullut syötyä, niin me nähdään, että paljonko se sitten oikeasti on.